Voitko laittaa pienemmälle se MP3-soittimesi? En mä mielestäni laittanut mitään päälle! Aivan! Tietenkin, se on varmasti Robert, joka on tullut maisemille ja varmaan laulaa joku laulunkin! Robert! Mitä se täällä tekee? Villi veikkasi, että se varmaan aikoo Robert räpätä! Mä en ole täysin varma, mitä tää on, mutta hän vaikuttaisi tällä kertaa olevan tosissaan. Poljettuna maahan, nämä vuodet on enää, se ei käy. Turhaan mä pyristelen, loppua ei näy. Vai näkyykö sitten, kun taitaa näkyy? Tätä jäpä ahdista enää ei pääty. Kumattele ennenä tippaakaan, mä nousen tästä ja näytän teille. Aikaani koittanut on, meikä on vapaa. Nimi on Ruben. Talistuen psykoisän määräksi, vaan tarkan täältä iäksi. Kerran jos kosketkin katsotkin, rajoat vielä mun itse tuntoni, saa sehän syrkästä kunnolla kuonoa. Mitä jos ees joskus sä olisit mun tukenani, pysyisit mun rinnallani, pitäisit mua poikanasi. Jos ei käy, harmi juttu, naura pois, vanha kuttu, leikan jälkeen paksu pääsi tulee, olen turuttunut. Aina jäänyt on varjoon, erän päästä pajan ja vaaralliseen. Taakakseen sain veljeni vastenmielisen. Et huo määrää, joku pysä äärää, luuda varas, ei nähä tätä jävää. Senko päätä kaksi, toinen kun natsi, verbalisesti tää on voitettu matsi. Sun biiliräppisikin olis farsi. Farsista puheen ollen olet yksin, tule en sun tunkäytyksi. Lapsuudestaan tähän päivään olen tullut nolatuksi. Onks sulla? Miten se nyt tulee?